tuossa kamerassa vaikka. No niin, täällä tädit tupettaa. Jee, taas täällä ollaan iloisina. Mä huomasin viimeksi, Tiia, että mä puhuin ihan kauheasti. Ja sitten huomasit sä sama juttu? Ihan tajuton läpänteerästä tuli Se joudut... tulva. Niin, sä joudut jotenkin vähän niinku odottaa sitä, että Joo, mä en puhuisi. Tuli kyllä paljon mullakin yhtä lailla. Niin, sä puhuit vaan jotenkin kauhean kaksimielisiä. En mä mitään semmoista. Tiia on niin kauhean hävytön. Olin mäkin vielä tosiassa, mutta jotenkin se kaksimielisyys on vaan tästä naisesta kadonnut. Nyt mä oon ihan mykkänä. Mä en uskalla sanoa mitään. Joo, hei, tiedättekö mitä? Joo. Me ollaan taas Espan puistossa. Niin ollaan. Tämä on meidän vakimesta. Hei, niin tädit oli tänään vähän, tiedättekö missä? Näytetäänkö me jotenkin niinku kauniimmilta? Ehdottomasti. Siis mustat silmälaukset on vähän paremmin piilossa. Joo. Niin kuin normisti. Joo. Eikö se ole? Kun mä katoin läheltä. Joo. Ja tädithän näyttää tänään sen takia kauniilta, kun ne oli missä? Joe Blaskon luona. Joe meitä vähän laitteli. Ei kun siis meikkaili. Joe vähän... Mitä tuli? Joe vähän laitteli Tiaa, niin. Joo, mua ei Joe päässyt laittelemaan. Mun mies ottaa kohta avioeroon tästä. Mua ei päässyt Joe yhtään laittelemaan. Mua laitteli vähän Milla. Mullakin oli kyllä sama tyttö, joka meikkaili. Joo. Suti. Mutta siis meillä on tänään vähän tämmönen somepäivä. Ja me vähän ajateltiin vähän tupettaa. Kyllä. Mutta mulla on yksi asia. Viittit sä vetää mun hihaa vähän? Tiedättekö, mä sain Inston kautta ihanan yhteydenoton. Eli tää oli semmonen kuin Bling La Viev. Lausutaan varmaan tolleen. Mutta kattokaa kun ihania. Mä oon nyt kateellinen. No, sä oot niin saakeli kade-ihminen. Mitä mua kukaan siellä Instassa ota muu ikinä. Tiedätkö mitä? On muukin tällainen. Tiedätkö mitä, Tiia? Mä toin sulle. Mä toin sulle tämmösen. Nyt mä haluan, että sä itket edes vähän. Eikö oikeesti vetty? Kato, Tiia. Mitä tää on? Sä saat tämän. Tää ei ole ihan yhtä hieno, mutta tää on melkein yhtä hieno. Mä sain 2 pinkkiä, niin mä halusin tuoda tän sulle. Ei. Joo, ole hyvä, Tiia. Mä oon nyt niin onnellinen. Niin. Mä halusin antaa tän tälleen. Mä halusin nyt niinku vähän ilahduttaa sua. Eikä sun kaulaksi. Niin, sä voit ehkä siihen jonkun jatkopalan saa. Mut hei, sä saat sen, Tiia. Tää on niin ihana, näettekö te mun blondiin tukkaa? Tää on kans vähän meidän juttu nyt. Nyt mä poraan täällä. Ei. Nyt mä toivon. Yllätys. Joo. Ja sitten tää on taas Tiia ja mun juttu. On. Et älkää vaan menkö tilaamaan näitä. Niin, älkää ihmeessä, mutta näyttäisi olla muuten aika halpoikin sillä, että... Mut siis toi on siis mielettömän kaunis. Et vaikka täti on sininen, niin täti voi olla myös pinkki. Hei, pinkki ja sinisen liitto on täydellinen. Mut tiedättekö mitä? Meillä on nyt vähän vähän tämmöisiä ohjelmateknisiä ongelmia. On muutama meno tässä ja ei kauheasti tuloi oo. Niin me lähdetään nyt menettää. Me lähdetään menettää nyt. Niin, nyt me mennään, niin nähdään kohta taas. Nähdään taas jos jonkun muun asian tiimoilta. Mutta heippa. Moikka. Moi.